Ja voiko stoppaa Venäjän liskot? Ihan jare tiedot, Lucifer näytti mullekin aika kipeet diskot. Puhuin teille muinaista jumalakieltä, sekä saamea ja latinaa oli sekin lento, missä Matela johti ja levyt möi platinaa. Alfa Omega ei seiso mun edessä, sitä paitsi se on yks äijä, se pitää mun timanttia kädessä. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Mitäs henkimaailmassa sanotaan piristä? Muututkin ilkeeks ja ahneeks, kuka täällä on sit se, joka pelastaa liristä? Niin ne on piikkejä, mitkä sai mut puhuu pahaa, ja suuttumus siitä, kun ne haluu multa vaan rahaa. Anteeks silti. Mua ei kiinnosta mikään huumeisiin liittyvä pätkääkään. En haluu enää hoivaa, douppaa vaan muijaa tai velkasta jätkääkään. Niin, anteeks, mä oon ollut sellainen myös. Se käsitys ihmisyydestä ja mielen rakenteista lääkäreillä on aivan toinen totuus kuin miltä se tuntuu meillä. Niin on. Oikeesti tuntuu. Syvässä hyvässä hypnoosissa on eri asia kuin psykoosissa. Näkee maailman teleis, kato toisin kuin kännisoosissa. Rahallisesti en pelasta enkä myy sulle huumeita.